Hei vaan kaikki blogin seuraajat. Tänään on politiikan puheenvuoro. Eli tänään kerron omakohtaisia kokemuksia nykyisen SOS-hallituksen toiminnasta. Miten se on vaikuttanut minuun ja miten se on vaikuttanut muihin. Mulla muistuu mieleen, kuinka eräs nykyisen hallituksen ministeri sanoi ennen vaaleja, että niiltä, joilla on tulona 1 000 euroa tai alle, ei voida, ei pystytä eikä saada leikata. Tosin myöhemmin Soini on kertonut, että vaalityössä saa valehdella. Se on vaan ihan tiedotusvälineiden tehtävä sitten onkia se totuus esille. Muistakahan tämä seuraavan kerran, kun Timo Soini puhuu eduskuntavaaleissa. Siis faktahan on, anteeksi nyt kepun kannattajat, kokoomuksen kannattajat ja perussuomalaisten kannattajat, mutta kun tämä vaalitulos tuli, mun ensimmäinen reaktio oli, että luoja meitä varjelkoon. Ja tiesin, että esimerkiksi eläinsuojelulain uudistus menee saman tien romukoppaan, niin kuin kävikin. Mutta mitäs muuta tämä hallitus on saanut aikaa? Eli nämä ryhmät, joka saa 1 000 euroa tai alle, niin niiltä on suhteessa leikattu kaikkein eniten. Ihankin sellaista arkipäivää kuin terveyskeskusmaksut, sairaalapäivämaksut, kaikki on nostettu. Sitten mikä itselleni on kolahtaa tämä, että lääkkeiden korvauksiin puututaan. Itselläni ei ole, luojan kiitos, enää diabetes kakkostyyppiä, mutta ne joilla on, niin heiltä poistetaankin erityiskorvattavuus tästä lääkkeestä. Ja se koskee todella, todella montaa suomalaista, ihan tuloluokasta laidasta laitaan, myös niitä 1 000 euron saajia. Hallitus on leikannut myös koulutuksesta. Vaikka joka ikinen puolueen vannoi käsisydämellä opiskelijoiden kanssa, että koulutukseen ei kosketa, niin ensimmäisiä asioita, mistä ilmoitettiin, oli se, että koskettiin koulutukseen. Lapsissa ja nuorissa on meidän yhteiskunnan tulevaisuus. Jos joku paikka on väärä leikata, niin se on opiskelijoiden tuet. Niihin ei olisi saanut koskea, eikä opettajan virkoja, professoreiden virkoja vähentää. Tiede ja yleensäkin koulutus on tosiaan ainakin mun sydämelle tosi tärkeä. Sitten eläkeläisen asumistuki. Mitäpä semmoisella tehdään? Heittää romukoppaa ja pistetään eläkeläiset ihan normaalille asumistuelle. Eikä ajatella yhtään, että se eläkeläisen asumistuki on ehkä turvannut sen, että tähän maailmaan yksin jäänyt puolisko on pystynyt asumaan yhteisessä kodissa. Mutta kun asumistukeen leikataan jopa satoja euroja, niin moni on siinä tilanteessa, että joutuuko myymään kotinsa. Mulle henkilökohtaisesti eläkeläisen asumistukileikkaus ei koskenut mua, koska mulla oli niin pieni se asumistuki. Ja nyt itse asiassa saan pikkasen enemmän kuin olen yleisellä asumistuella. Mutta se, mikä mulla koski, niin oli nämä lääkkeet. Siellä on se karmea lääkevideo, tosi huono kuvanlaatu ja muutenkin ihan tyhmä, minkä olen laittanut. Se on ihan ensimmäinen mun videoista. Niin mulla on tosiaan 17 diagnoosia ja syön lääkkeitä todella paljon. Ja hyvin monenlaisia lääkkeitä. Ja olen tosi onnellinen nyt, kun tämä SOS-hallitus on, niin siitä, että paranin kakkostyypin diabeteksestä laihduttamalla. Koska nytten diabetes 2 sairastajat, heiltä viedään erityiskorvattavuus heidän lääkkeeseensä. Ja se on sellainen tikittävä aikapommi. Ne, jotka on köyhiä, niin jättää helposti lääkkeensä ottamatta, koska pitää arvoa, että ottaako leipää vai ottaako lääkkeitä. Ja niin ei saisi olla missään tilanteessa. Kaikille pitäisi turvata välttämättömien lääkkeiden hankkiminen tavalla tai toisella. Mitä mä teille vielä kertoisin tästä hallituksesta, mitä te ette tietäisi? Mä olen ollut niin tyrmistynyt tämän vuoden. Ja mä toivon hartaasti, että erityisesti, siis kokoomus tosiaan, niin kokoomushan on aina tehnyt selväksi, että kokoomus on rikkaiden puolue. Ja mä en ymmärrä, miksi ihmiset vieläkin luottaa keskustapuolueeseen. Niin monta kertaa, kun sekin on pettänyt lupauksensa. Mutta eniten mä hämmästelen Soinin tukijoita.
kuinka kukaan pystyi uskomaan kaikkia niitä lupauksia, mitä annettiin vaalien edellä. Sen oikeasti ymmärrä. Ja nyt jos vielä tulee kolmannen kerran, kun on jytky seuraavissa vaaleissa, niin menee usko koko politiikkaan. Onneksi se ei ehkä ole sitten jonkin ajan päästä enää minun ongelmani, koska aion todellakin karistaa Suomen tomut jaloistani. En sillä, ettenkö rakastaisi Suomea, mutta se, että kun mulla ruvetaan taas leikkaamaan eläkkeitä, niin mä tuun siihen tilanteeseen, että mulla ei ole enää sitten varaa asua Suomessa. Että täällä asuminen tulee liian kalliiksi. Ja todellakin eläinsuojelulakiin oli tulossa paljon hyviä muutoksia. Ensimmäisiä asioita, mitä torpattiin, niin oli se. Ja sitten yksi, mitä mä en ymmärrä, on kehitysyhteistyörahojen leikkaaminen. Kun nyt kun on tää ollut esillä tämä turvapaikkahakijahomma, mitä todella voimakkaasti Soini vastusti ja käänti siinäkin sitten takkinsa. Ehkä onneksi tällä kertaa, koska itse olen turvapaikkahakijoiden ja maahanmuuttajien puolella. Niiden, joilla on oikea hätä. Ei niiden, jotka valehtelee tänne päästäkseen. Niin mä en ymmärrä, miten joku on voinut uskoa Timo Soinin valheita. Ja kun katsoi noita vaalikoneita, niin selvästi kävi nämä kolme puoluetta. Oli nimenomaan eniten justiin eläinsuojelulakia ja muutoksia vastaan. Se meidän mielestä se on ihan turha asia. Ja entäs sitten autoilu? Nythän käy niin, että autohankkimisvero kun lasketaan, niin rikkaat saa helpommin halvemmalla auton. Ja sitten taas kun käyttömaksuja nostetaan, niin köyhän on yhä vaikeampi ja vaikeampi ajaa autolla, koska sitä kulua nostetaan. Siis en ymmärrä, mikä oikea järki ja logiikka tässä on, että pitääkö oikeasti viedä tuhkatkin pesästä köyhintään, niin kun tämä hallitus on tarpeeksi tyytyväinen toimintaansa. Mä uskon, että seuraavat eduskuntavaalit, mä uskon ja mä toivon, että kansa on herännyt siihen mennessä. Nyt me ei maheta mitään. Tällä porukalla on niin suuri enemmistö eduskunnassa, että se on ihan turha, vaikka kuinka pullikoisi koko Suomen kanssa valtavia mielenosoituksia tai muuta, niin ei. Onneksi sentään painostuksella tuli se, että näitä ylityö- ja viikonloppulisiä poistettu. Se olisi ollut mun mielestä kyllä ehkä yksi suurimpia vääryksiä, jos se olisi toteutettu, mutta onneksi painostus auttoi siinä. Jatkakaa ihmiset tämän hallituksen painostamista. Osallistukaa adresseihin. Osallistukaa tämän, jos pystytte, niin mielenosoituksiin. Ja osoittakaa, että mitä mieltä te olette näistä valehtelijoista, jotka aikoo viedä köyhiltä kyllä tuhkatkin pesästä. Harva asia kuohuttaa mun mieltäni niin paljon kuin tämä. Mutta ei voi mitään. Tai oikeastaan en edes pyydä anteeksi kepun kokoomuksen ja perussuomalaisten kannattajilta. Te olette tämän hallituksen valinneet. Teidän äänillä tämä hallitus on nyt pystyssä. Ja teillä on se vastuu, koska te olette ne äänenne antaneet. Toivottavasti ensi kerralla tajuatte äänestää viisaammin. Tämä oli mun politiikan puheenvuoro. Ja nyt mulla on sellainen tilanne, että huomenna lähden kaihileikkaukseen. Enkä tiedä sitten, miten mun näön kanssa on. Sen takia mulla ei ollut sitä meikkausvideoa tässä välissä. Niin kun sairaala menee, ei saa olla minkäänlaisia tuotteita, ei hiuksissa, eikä ihossa, eikä missään. Että pitää kynsilakatkin suurin piirtein poistaa. Tai noin sen takia, kun silmää leikataan. Mä palaan kanavalle siinä vaiheessa taas, kun tiedän, että pystyn käyttämään silmiä ja pystyn tämän meikkausvideon toteuttamaan. Niin viimeistään siinä vaiheessa, kun olen taas meikkauskunnossa, niin tulee seuraava video. Jos piditte videosta, niin tykätkää ihmeessä peukku ylöspäin. Kuten sanoin, YouTube ei kata näitä katsojakertoja näyttökertoihin mukaan, jos on liian vähän peukkuja. Mutta jos ette tykänneet ja tämä oli ihan roskaa, niin peukku alaspäin. Ihan reilusti voi laittaa peukkuja alaspäin. Mutta tietysti toivon, että mahdollisimman moni tykkäsi. Tämä oli nyt vähän poikkeus mun linjasta, mutta hei ensi kertaan.